Jelori tässä, terve. On lienen videon aika. Eli nyt mä teen tämmösen ihan pienin videon. Se tarkoittaa sitä, että mä saan, tai sain tänään tiedon, että tulee bla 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 Olympus 300 millinen, eli vastaa full frameissa 600 milliä nelosen aukolla olevan putken. Se on tänään lähtee mulle, toivottavasti se on huomenna, eli huomenna on perjantai. Se tarkoittaa sitä, että jos mä saan sen huomenna, niin mä pääsen sitä testaamaan pesäpallossa lauantaina, miten se toimii. Ja mä oon ihan oikeesti, ihan vähän innoissani siitä. Ja by the way, tämmönen jää korvaa. Tein tässä unboxingin, mutta en oo kerinnyt vielä laittaa sitä nettiin. Ja toinen, niin mulla on tämmönen selfie-kippokeppi. Eli mulla on Osmo Mobileissa tää, ja vaikka tää heiluu, niin toki tässä se heiluu, mutta se ei oo semmos terävää. Mutta tää toimii aika kivasti. Tässä seuranta päällä, se haluu seurata mun silmiä. Jes, kiitos. Moro.